Moikka! Nyt mä ajattelin grillata rypsiporsaan chilillä maustettuja filepihvejä ja tehdään sille coveriksi vähän erilainen lisuke, grillattua vesimelonia, johon pistetään vähän sinihomejuustoa päälle. Ei muuta kuin ruvetaan hommiin. Näiden pinnasta kannattaa pikkusen pyyhkäistä ylimääräistä marinaadia pois, niin se ei turhaan pala tuossa grillissä. No niin, nyt on pihvit grillaantunut pari minuuttia per puoli. Voidaan nostaa vetäytymään. Vetäytyminen on tärkeä vaihe aina lihan grillaamisessa. Silloin se lämpötila tasaantuu ja tähän kypsyminen jatkuu vielä vetäytymisen aikana, jolloin nämä pihvit valmistuu sitten ihan kypsiksi. No niin, seuraavaksi valmistellaan meidän lisuke, eli grillattu vesimeloni. Siihen ei paljon raaka-ainetta tuu, leikataan tää meloni vaan kiekoiksi ja pistetään kuumaan grilliin. Jos melonissa on siemeniä, niitä voi vähän poistella. Sitten mä pikkusen kuivaan tuota pintaa, se grillaantuu paremmin. Grilli saa olla tosi kuuma, melonissa on tosi paljon vettä, että ei ole pelkoa, että se palaa. No niin, ne on nyt pari minuuttia ollut tuossa tulikuumalla grillillä. Katsotaan miltä ne näyttää toiselta puolelta. Sitten siihen kuumalle pinnalle mä ripottelen sinihomejuustoa. Noin, sitten vaan kansi kiinni ja antaa grillaantua vielä toiselta puolelta ja juusto saa sulaa. Okei, juustot alkaa olla hyvin sulanut tuohon pintaan. Ei muuta kuin ruvetaan tekemään annosta. Ja kaveriksi tää ei kaipaa mitään sen kummempaa kuin pikkusen rukolaa. Annetaan vielä vähän lisäpotkua chilistä, maun mukaan. Sitten meillä on nämä pihvit täällä vetäytynyt hyvin. Leikataan niitä vähän pienemmiksi. Otetaan pikkusen tuohon salaatille vielä etikkaa, vähän oliiviöljyä ja pikkusen musta pippuria. Noin, tosi helppoa, tosi nopeata. Kannattaa kokeilla.